Tulee varmaan minun. Voihan tuota ylhäältä käyttää. Taskaa CLDä vittu Ei mullakaan. Se on kyllä vaikea löytää tässä pelissä. Kyllä tää on niinku toivotonta pelata vittu ilman CLD. Se joko joku poltti ja laakia vain. Sillä poltilla on, jos pysyt liikkeessä, niin sillä poltilla on niin vaikea osua. Joku on hyviä ampu. No on joo, mutta Ja tuurilla. se luoti on liian hias tässä pelissä. No tuurittaa voidaan. Mennäänpä luolle päähän. Oon minäkin vetänyt kumminkin aika lukkisotteja tässä. No siihen veät kaikki. Mitä vittua. Onko sulla muihin? No niin. Kiusaamisvapaa vyöhyke. Okekassin stream. Jesse oli ensimmäinen valotaulun tilaaja. Joo. Sinun kuvalla. Joo, se kulma haluaa katsoa minun kaunista naamaa aina kun se tietokone. Nytkin striimaan kauluspaita päällä. Mennyt hieno. No on. Tämä on kyllä tämmönen Dean Winchester paita. Tuolla on mähin. Todennäköisesti pelattiin Elinkin Fortnite. Meistä on tullut ihan Fortnite-tyyppi. No joo. Pelattiin Joo, kyllä otettiin. CS:ääkin ja alkoi vituuttaa, niin pelattiin sitten Fortnite. Otettiin yöllä servut haltuun. Tässä, lähellä! Yöllä eikö Miikka ollut töissä? Eikä me on ollut illosa eilen. Tuolla crackki. Eikö niin? Mulla ei oo vittu enää AR-kuteja sit. Tästä tästä ei syy. Ei. Tossa. Varos, sillä on Oho. näköjään poltti. Joo, jollakin on poltti tuolla. Muista, että sulla on niitä shieldi-hommia, tai siis niitä vittu bunkkereita. Niitä kannattaa käyttää, jos tulee tukala tilaa. Vittu kun on aina tukalla tilaa. Ei oo shieldejä eikä panoksia. Minä lähdin vähän luuttiin täältä. Mikäs tuo? Mikä tuo? Esse, mikä tuo? Miks tuo hehku? Ei. Sen on voinut napata, se olisi joku tehtävä. Aha. En mieti. Sillä takana oli toinen. Tuolla olisi luutti. Tuolla katon päällä. Ossu. Sillä jos sieltä en ihan vitulla. Vähän lähemmin. Oppiko vähän tätä movementtia tässä pelissä? Tuolla Niinkö? katolla se on. Ai vittu ampuu poltti. Tulee naattia se. Vittu mulla ei oo mitään millä mä Millä se ampui nyt? Okei. Ai vittu. Me on downissa sitten. Tulee. Niitä on 2 näköjään. Mikä ase? Oli kyllä minikani vaan. Mikä sillä oli tässä? Siis assault rifillä ampuu minua, mutta se ampuu näköjään 2 mun päähän. Tuo kyllä tekee niin vitusti, että siihen... Ai niin mennään nappi.